jaksossa tehdään tommonen harkkoperustus huussille ja sit kasataan tähän tämmönen Ecoteko Design huussi. Pysykää kanavalla. Tervetuloa tänne Rakenna ite -kanavalle. Mä oon kirvesmies ja puuseppä. No rakenna ite. No niin, ja kun toi varvikko on vedetty tästä irti, niin perustukset tehdään niin, että kaivetaan tähän kuoppanoille betonilaatoille. Laitetaan sinne kuoppaan pikkusen lekasoraa, mitä tuolta mökin pohjasta on jäänyt yli. Ja sitten me laitetaan laastilla kiinni siihen tommonen pilariharkko, jonka päälle se sitten tulee toi sokkeli. Eli tää ei ole mitään rakettitiedettä. Kukainenkin teistä pystyy tän tekemään itse. Tässä on kyseessä nyt tämmönen vähän isompi huussi. Tää on 4 neliömetriä lattiapinta-alaltaan ja tää on semmonen uudemman luokan design-huussi. Tää on aika kallioinen maa, että tähän voi olla, että joutuu laittaa vähän täyttöä tonne matalempiin kohtiin. Mä aion tästä nyt kaivaa nämä korkeammat kohdat ihan kallioa vasten. Tulee tukeva. No niin, tää ensimmäinen alkaa olla tarpeeksi syvä. Tehdään näistä vähän turhan syvät ensin ja sitten me täytetään niitä sillä lekasoralla ja katsotaan tää vatupassilla suoraksi, ettei mökki ole vinossa. Noihin monttuihin me sitten laitetaan pohjalle ensin tämmönen 30x30 betonilaatta ja sitten me kiinnitetään siihen laastilla tämmönen pilariharkko päälle näin. Ja hyvä tulee. No niin, ja nyt kun me ollaan saatu vähän paikoilleen näitä, niin otetaan ristimitta. 2707. 2708. Ei oo hyvin kaukana. Ja joskus menee maihelle. Sitten me yritetään saada vielä nuo kaikki samaa korkoa ja tuolla nurkassa kävi sillä tavalla, että sinne ei mahu betonilaattaa alle, koska siinä on kallio. Mutta ei se harkko siitä kalliosta läpi mene. No niin, sit kokeillaan sitä tuohon päälle. Siis toi kulmahan on ihan mitä sattuu nyt. Olisi hyvä joku, millä voidaan piirtää näiden harkkojen kohdat. Kun perustus katsotaan korkoon, otetaan korkomerkiksi korkein mahdollinen kohta, joka on vajaa 6 metriä merenpinnasta. Mutta eihän sillä ole merkitystä tässä tapauksessa. Voit mitata koron esimerkiksi 180 senttiä pitkällä vatupassilla, kuten tässä tehtiin, tai sitten laittaa lyhyemmän passin suoraan lankun kyljen päälle. Kyllä on tuolla pohjat täytyy myöntää. No niin, ja sitten on luettu ohjeet huolella ja mitta-astia. 2 litraa ainakin, 3 litraa. Tuo koko pussi pitäisi sekoittaa 4 litraa. Tän työstöaika on 3 tuntia, niin tässä ei ole mikään hirveä kiire sekoitella tätä. Sitten niin kuin kaikkien muidenkin betonituotteiden, niin annetaan sen seisoa 5-10 minuuttia. Ja se asettuu aloilleen. Tähän pitäisi sekoittaa koneellisesti, mutta me nyt jouduttiin tekemään tää käsin. Hyvä siitä tulee. Niin, mä merkkaan vähän paikkoja näihin, missä nämä on ollut nämä harkot.
niin mä saan ne suurin piirtein samalle paikalle takaisin. Ihan timpurin kynällä täältä ääriviivat. Me laitetaan sitä laastia vähän tonne sisälle, niin pysyy varmasti paikalla. Kyllähän ne varmaan pysyisi siinä ilmankin, mutta toi nyt ei ole kovin iso vaiva ja tuleepahan aina tukeva ja hyvä. Toi on tosiaan toi laasti tarkoitettu lekaharkkojen kiinnittämiseen ohut saumalla. Olen sitä joskus kouluaikoina käyttänyt. Pitää muuten kotoa muistaa ottaa. Mulla on vanha hiihtojojo, niin siihen saa kynän kiinni silleen, ettei tarvitse koskaan etsiä sitä missä se on. Joo, nosta vaan. Mistä aloitetaan? Aloitetaan vaikka siitä. Tosta. Siinä näkyy vielä viiva, niin tosta vielä tuohon. Siihen vaan laita kiinni. Sillä on vähän lehtiä, mitä on pois. Siinä vaan. Sitten on sisään. Vähän vois valaa umpeen, mutta toi on niin kevyt rakenne, ettei tää tarvii sellaista. Tää se on. Siis sit kun siihen tulee painoa, niin ei se ole enää ilmassa. Kyllä se siellä pysyy sitten. Tänne laitetaan huopakaistaleet kapillarikatkoksi. Eli jos toi harkko kastuu, niin siinä on välissä tommonen kaistale, ettei se kosteus nouse tuohon puuhun. Meillä pitää olla ensin joku, millä me tuetaan se sitten. Ei sen tarvi hyvin pitkä olla. Tuuppa sä tälle puolen, kun mä ruuvaan sen sieltä kiinni sitten, kun se on pystyssä. Noin. Ekalla laittaa niinku oikein. No, onko nää niinku oikeassa? Otetaan vatupassilla se pystyy. Heppii niinku mun vanha opettaja sanoo. Tonne oikealle tai siis sun vasemmalle. Se on siinä. Joo. Joo, eiköhän se noilla pysy nyt. Nyt nähdään tuolta kuule, että miten järkyttävän kokoinen siellä. Mikä? Niin, että miltä se tulee suurin piirtein näyttää. Ei, koska se on aika korkea, tämmönen kotamainen. Päästä eka kiinni. Pystyisit sä työntää sitä tuolta alhaalta tänne päin niin paljon kuin lähtee. Sieltä ihan kulmasta. Joo, työnnä vaan. Noniin. Jatko enemmän vielä. Ja nyt täysillä nyt edet. Hyvä. Noin. Järjellä. Kevyt rakenne, kun on kakkosista tehty. Joo. Ihan tässä tulee.
sieltä vielä vähän ylös. Onko se kiinni siellä? Ei sitä paljon hyötyä, mutta ei sitä haittaakaan ole. Se on vaan sitten, että jos sitä joskus purkaa ja se on laitettu tommosista paikoista kiinni, niin sitä ei kukaan muista. Tähän oli kiinni. Joo. Tuo yläpalasta on vähän pieni. Saatko sä potkastua tuolta alhaalta vielä tai painettua sitä alemmas? Noniin, sehän meni. Noin. Siinä. Noin. Joo. Se on varmaan aika suorassakin. No toivotaan. Noin. Noin. Jäi toi päässä. Siinä. Hetkonen. Eikö tää oo alaspäin tää? Tästä vaan alas. Siinä ja siinä meillä on kädet riittää tuohon nostamiseen. Joo, painappa vaan paikalle. Tai sehän on jo. Niin, kun mä oon tässä tätä vastaan. Ota vuorotelle. Ota toista nyt. Ota sitä nyt. Sen takia, koska jos sä aukaiset sen toisen ensin kokonaan, niin sä et saa sitä toista pois sitä palasta ollenkaan. Tommosiakin juttuja joutuu aina miettimään. No niin. Niin, ei vittu, se on tietysti niin tiukasta, että... Katsotko nyt tää on kiinni. Oliko tää kuinka tiukasti kiinni? Kyllä me se sinne saadaan. Täällä on 2 milliä. Mitä? Tuolla on 2 milliä tilaa ja... Mä luulen, että se ei kauhean. Nyt kun se ei kyllä kato mihinkään tipu sieltä, niin kyllä me se... Siihen vaan tikkaat ja kiskaset sieltä ylhäältä, niin ruuvataan kiinni. Tuliko se yhtään? Tuli. Kiskasen vielä vähän. Joo. Saat sä sieltä ylhäältä justiin noin. Nätti kun sikaa pienen. Saat sä ruuvattua sieltä ylhäältä? Tältä puolen ylhäältä. Joo. No, mä yllän kyllä tältä puolella, mutta sillä puolella en. Tikkaa sitä varmaan pitäisi. Noin. Kasatessa rakenteita elementeistä kannattaa olla tarkkana mittojen suhteen, jotta lopputulos on kuvien mukainen. Tässä tapauksessa Harrin puhelimesta löytyvien valokuvien, jotka otettiin purkuvaiheessa. En yltä. Siihen ei tosiaankaan ole mitään. Mikä? Tuo keskikohta, ne nauraa kummaltakin puolta tolleen. Mutta ehkä katsotaan, siellä löytyy ne palikat. Joo, siis pitäähän tuo saada jotenkin kiinni tosta. Täällä se tulee niinku liikaa. Ja täällä tulee liian vähän. Niin. Mutta vetää se vaan noin. Mutta Onko täällä ollut? on siinä varmaan joku ollut, millä se on No kiinni. se oli se mun viritys tossa. Tuolla ei tässä oo kyllä ollut mitään. Nää meni nyt veripäin, niin tää tulee nyt liikaa ja tää liian vähän, mutta ei se mitään. Ei se mitään. Onks tää niinku tää ihan vahvalta vaikuttaa tää. Joo. Kun ei saa mahtumaan koko mökkiä tuohon kuvaan, kun se on niin valtava.
14,5. Toisesta päästä ja toisesta päästä 18. 14,5 eli 3 laattaa. Kuinka isolle alueelle sitä pitää sitä laattaa laittaa? Silloin se saa vedettyä sieltä pois. 4 laattaa riittää. Tai siis niin ei siinä tarvitse kuin 3 päällekkäin. Ja ei, kun mä voin tehdä sille, että otetaan oikein kokoisia lekaharkkoja ja laitetaan sen päälle 1 laatat. Niin. Niin, niitä pienempiä, semmosia pikkulaisia lekaharkkoja. Niin, ei tämmösiä vaan niitä, joo. Se on varmaan halvempikin ratkaisu. Ei muuta kuin pysykää kanavalla. Laita kommentti alle, mitä mieltä sinä olet tästä design-hussista mökille.